pääsäännöllä omia paikkoja. Tietenkin sitten, jos se on huono, niin sitten teille tulee kohtia siitä, että pitää siis ottaa vielä aktiivisemmin ne pilotit läpi. Mataleena menee vähän sen hevosen ehdoilla, tai vähän pääsee suoraksi siellä välissä liiankin paljon. Pidä rytky sisäkädessä vähän 1, 2. 1, 2. Ja pehmeä käsi, varsinkin kun on pakki, niin se ei saa olla äkäinen käsi. Kastaa vahvasti tai siihen samaan tappiin voi maksuttaa